Jaha, täällä on taas tämän näköistä meininkiä. Joo, näin on. Tuttua hommaa. No ei se nyt ihan kauhean tuttua ole. Moikka! Mitä jätkät? Katos, kun tuolla vilkkuu tämmönen valo tossa. Kato oikein tarkkaan. Huomaatko säkin, tuolla on tämmönen pieni valo? Se kuvaa sua videolle. Tuuks tekin hyppäämään? Tuutteko te mukaan lentokoneeseen? Pelottaako vähän? Isompana sit hiukan. Onks Pappanen vähän niinku teräsmies, kun se tulee hyppää? Eikö pistä? Vilkuttakas Pappalle nyt vielä. Heippa, kohta nähdään. Kelta punaisella varjolla tulee ihan viimeisenä sitten. Puolet valit matkaa ja toista kertaa jo menossa tandemille, niin mikä on fiili? Hauskaa on. Yes! Ei muuta kuin pikkujätkille terveisiä, sitten vielä on 15 vuotta aikaa, niin sit pääsette hyppäämään. Ojille morjesta Paapalta.
Yeah. Yes. Wow. Hyvä Lauri. Taas tehty toinen hyppy. Yhtä noista hauskempaa tulee vaan. Yes. Attila ja Justuksella Marjasta tää turhaa. Täällä on aika korkealla nyt pappa lentää täällä. Ihan paikalla. Ja nyt voitte juosta sinne. No niin. Yes. No niin Lauri, toinen hyppy tehty. Aivan upea. Musta tuntuu, että kolmaskin on odotettavissa. Täytyy nyt kattua, Joo. ei liikaa innosta. No niin just. Kovempaa. No niin. Mitä? Tulkaas tähän Tulkaa pojat tänne. viereen. Tänne näin. Siihen, toinen kamera. Tuutko säkin tähän viereen, niin saadaan hieno valokuva. Ota siitä hieno stilli. Niin. Joo, yksi. Peukku ylös. Atte. Tuossa tänne peukku ylös. Peukku ylös. Näytetään peukkuu kaikki. Kaikki nostaa peukku. Hyvä. Huhhuh, aikamoista. No niin Lauri, se on nyt toka tandehyppy tehty. Isot onnittelut siitä. Ja tuntuu olevan yhtä kivaa kuin ekallakin kerrallaan. Hauskaa, mikä hauskaa. Juuri näin. Ja ei muuta kuin sitten muutkin sieltä takarivistä, niin ei muuta kuin tänne vaan. Me otetaan täällä koko ajan. Joo, vävipojalla on tulolippu jo. Jees, se oli lupaus. Se on mulle.